Hyvää huomenta aamukatsauksologiat ja Inderesin kuulijat. Käydään tällä videolla läpi, miten pitäisi reagoida siihen, jos joku heittää teille sijoitusvinkkiä. Olisi sitten niin kuin face to face tai vaikka jossain somessa nimimerkin takaa. Kysymys siis, missään nimessä ei ole kyseenalaista teidän kavereiden vinkkejä tai mitään, vaan ainoastaan antaa teille jotain aineksia, että kysytte älykkäitä kysymyksiä, jos joku teille heittää jotain vinkkejä. Vilpitön tarkoitus yksisesti parantaa jonkun sijoitusperformanssia ja ehkä säästää sit vastaavasti jonkun lompakossa. Ihan ensimmäisenä, jos joku heittää teille vinkkiä, sanotaan jossain foorumilla nimimerkin takaa, tai sitten hän on ihan tuntematon henkilö teille, sanotaan Facebookissa. Ihan eka hyvä kysymys aina, kuka tää henkilö on? Tiedänkö mä tän jostain aiemmin, ja voinko mä luottaa tähän henkilöön? Tietysti luottamuskysymys tälläkin elämän osa-alueella, niin kuin nyt muillakin, on aika tärkeä. Jos tähän vastaus on ei, niin silloin teidän tuskin kannattaa ottaa sitä vinkkiä ainakaan silleen 100% omaa handuun. Toinen tietysti, jos on vanha kaveri, niin tunnette aiemmin, niin sitten ehkä kysymys, kuka sä oot, voi olla vähän hassu. Sen sijaan kannattaa miettiä, että voinko ylipäätään niin kuin, totta kai jälleen kerran luottaa, että onko tällä henkilöllä osaamista sijoittamiseen, vaikka olisi kuinka hyvä kaveri. Tai niin minkälainen track record tällä henkilöllä on. Jos tämä henkilö ilmestyy ihan tyhjästä vaan keskustelemaan, niin miettikää aina sitä heidän, että onko aiemmat suositukset toimineet, tai toisaalta onko niistä näyttöä niistä aiemmista suosituksista, onko sillä henkilöllä tai nimimerkillä omaa nahkaa siellä pelissä. On hirveän helppo roiskia muille ihmisille kaiken näköisiä idiksiä, eli onko heillä mitään downsidea siinä, jos se vinkki meneekin ihan mönkään. Toinen tietysti vielä, jos joku henkilö on pantanut koko omaisuuden johonkin sijoituskohteeseen, mitä ei oikeastaan ikinä pitäisi tehdä, niin silloin pystyykö tämä henkilö itse objektiivisesti käsittelemään sitä koko keissiä, eli pystyttekö siinäkään mielessä luottaa hänen arviointikykyyn. Sitten äärimmäisen tärkeä, onko henkilöllä mitään järkeviä perusteita siihen suosituksensa? Jos hän ei osaa mitenkään perustella teille, miksi se olisi oikeasti järkevä siirto, niin silloin yksinkertaisesti kääntykää kantapäillenne toiseen suuntaan. Äärimmäisen tärkeä myös näissä asioissa on se, että sijoituksethan ei ole yleensä mitään viikon mittaisia tai edes sekuntia, ellette ole jotain robotteja tuolla treidaamassa, vaan nehän kestää yleensä vuosia, joillekin ihmisille jopa vuosikymmeniä. Jos nyt tämä henkilö kehottaa mua ostaa jotain osaketta, niin onko hän sitten vuoden päästä neuvomassa mua myymään sitä enää? Pysyykö hän siinä mun rinnalla sen koko tarinan läpi? Koska se sijoittaminenhan tavallaan, se on aina teidän oma tarina sinne teidän omiin taloudellisiin tavoitteisiin, mitä ne sit ikinä onkaan. Eli älkää vaan otteko sille ostovinkkiä nyt joltain random kaverilta ja sit se häviää. Sitten ihmettelette 5 vuoden päästä, että se keissi on voinut jo ihan muuttua ja sijoitus mennä ties minne. Eli onko tää vinkin antaja teidän rinnalla kaikki nämä vuodet vai häviiköhän vaan kun tuhka tuuleen tai sanonko mikä sinne saharaa? Ernolla oli tähän tosi hyvä pointti, kun puhuttiin aamulla. Yleensä on tärkeää, että teet itteenne kiinnostaa ne firmat. Sehän on hirveän kivaa opetella uusia aloja tälleen, niin jos se vinkki tulee semmoiselta alalta tai sellaisesta firmasta, joka teitte oikeastaan itse kiinnosta yhtään, niin ehkä sen sit kaikesta huolimatta niin voi siinä vaiheessa kipata. Jos tuntuu, että se ei kehitä teidän omaa eri yhtiöiden opiskelua tai se ei tule kiinnostaa. Pahimmassa skenaariossa teillä lopulta salkku täyttyy eri ihmisten antamista vinkkeistä, osa näistä ihmistä häviistä. Toteatte, että eihän mua kiinnostaisi nämä yhtiöt. Mitä ihme aloja mä oon tänne salkkuun oikein heittänyt. Eli miettikää myös se puoli. Kiinnostaako tämä yhtiö aidosti? Onko mun kiva opiskella sitä yhtiöä? Onko mun kiva olla tämän yhtiön vastuullinen omistaja, mennä sen yhtiön yhtiökokoukseen, vaikuttaa hallituksen kokoonpanoon, vaikuttaa osinkopäätöksiin ja kaikkea tämmöiseen muuhunkin? Nämä on tärkeitä kysymyksiä, mitä pitäisi pohtia silloin. Okei, tästä tuli puhuttu jonkin aikaa, mutta tärkeimmät pointit siis, muistakaa tuttuun tyyliin, suomalaisten on tässä hyviä, mutta myös nettikeskusteluissa, että olkaa kriittisiä vinkkeihin, ellette varmasti 100% luota tähän henkilöön, plus suorien sijoitusneuvona vinkkiä antaminen, että luvan varasta toimintaa. Joku vähän minua vakavampi ihminen voisi olla jopa suorastaan torua tässä. Eli toisaalta kun annatte vinkkejä, niin muistakaa myös se, että ne ei voi olla luokkaa, että sun pitää ostaa tätä näin. Koska se menisi silloin jo neuvonnan puolelle. Hyvä! Meitsi lähtee laputtaan tästä toimistolle työpäivän. Toiset osiot siellä kutsuvat. Tässä vaiheessa mun puolesta kaikille oikein hyvää alkavaa kesää, tai johon tässä jo hellettä jonkin verran pitänytkin. Ja tosiaan menestyksiä ja hyviä hetkiä sijoittamisen pariin, ja muistakaa pitää se oma pää ja itse kriittisyys. Hyvä, oikein hyvää päivänjatkoa.